Heikki, moi. Kukas meillä täällä? Viktor. Viktor. Moi Viktor. Heikki, mitäs kuuluu? Eli Jani Pitkänen, huomenta päivää ja tervetuloa MH-kuvauksen lapualle. Eli täällä on Viktor. Onko Viktor minkä ikäinen? Vuosia. No täyttää 2 vuotta. Vuosia 11 kuukautta. No okei. Onko Viktorin kanssa mitään harrastellut? Ollaan No, pitkä liina. Pitkällä liinalla? Ja meidän ollaan harrastettu. No okei. Ja vähän arkitottista. Viktor, terve. Mä ottaisin sen Viktorin ja mä kävisin vähän matkaa sen kanssa käpsyttelen. Terve. Ottele sä tässä. Viktor, tule. Viktor. Viktor. Hyvä, tule, mennä. Viktor. Hyvä, tule tänne. Hyvä, tää. Viktor. Viktor. Tule. Tule tänne. Eli tossa on sulle hinnan pääpidä sieltä kiinni. Hyvä vähän se tutki Viktoria. Se on vähän miehinen. Hyvä. Noin. Hieno homma. Eli sit me voitais alkaa Viktorin kanssa vähän leikkimään. Eli ottaa Viktoria pannasta kiinni ja irrota sieltä hihna. Ei. Ei haeta. Heitä se hihna vaan ihan tuonne, niin oot kädet vapaana. Eli mä annan sulle kohta täällä tämmösen leikkipatukan. Viet sitä, päästät koiran irti ja viet 2 kertaa maata pitkin tätä ja heität sen patukan mulle. Mä heitän sen sulle takas ja heität sen mulle takas. Onko kysyttävää? Ei oo. Okei. Mä päästän koiran irti, kun Mä annan luvan sulle sitten. Okei. Mä menen vähän kauemmas sitten tuonne. Eli nyt voit irrota koiraa ja 2 kertaa maata pitkin sillä lelulla. Ja sitten tänne. Voit kutsua Viktori. Otetaanko Joo, se ota siitä? pannasta kiinni joo ja tehdään sama hommani toiseen kertaan. Eli tossa on leluja, kun mä annan luvan, niin ja voitte aloittaa. Jo tänne. Voit kutsua Viktor. Otetaanko se kiinni? Ja ota pannasta kiinni vielä, joo. Katsotaan lähteekö se Viktori mun kanssa leikkimään. Eli kun mä annan luvan, niin päästät pannasta. Käännä koiraa vähän tänne. Näin. No ja sitten mä annan luvan, niin päästät irti pannasta ja katsotaan lähteekö se mun kanssa leikkimään. Päästä vaan irti. Ei se Viktori tää oikein mun kanssa lähteä leikkimään. Voit kytkeä koira. Tupa tänne. Täällä. Täällä näin. Täällä. Hei, Viktor täällä. Viktor täällä. Hyvä. Noin. Hyvä. Sit käydään vähän matkaa täällä käpsyttelemässä. Tulee seuraava osio.